Hei, olen Annukka ja perustin tämän yhteisön naisille ja naiseksi itsensä kokeville muistuttamaan, ettei elämän kuulu olla pelkkää suorittamista. Elämään kuuluu myös nautintoa, iloa ja aitoa merkityksellisyyttä. Maailmassa, jossa suorittaminen helposti ohittaa läsnäolon, haluan muistuttaa lempeästi hidastamaan, palaamaan yhteyteen ja suuntaamaan kohti merkityksellisempää arkea. Haluan luoda tilan, jossa voimme pysähtyä, hengittää ja palata siihen, mikä on aidosti tärkeää. Uskon, että merkityksellisyys syntyy pienistä, mutta tärkeistä asioista, lempeästä liikkeestä, tasapainoisesta ravinnosta, sisäisestä kasvusta, luovuudesta ja omien unelmien toteuttamisesta. Kutsunkin sinut tutkimaan elämää ilman jatkuvaa suorittamista, löytämään tasapainon, sisäisen voiman ja oma aitoutesi.